Tulppa! Tulppa tarvitaan! Fokini! Tulppaa tarvitaan! Onko tulpan hattu lähtenyt irti? Tulkaas kokeilee jollakin pyssyllä tää vehe käynti. Katotaas. Onko siellä vielä sitä pyöritystä? Aha! Nyt on kiire. Nyt on Fokinin joukkueella kiire siinä. Nähdään draamaa. Sitä mä oon sanonut koko viikonlopun. Draamaa me saadaan. Se on aivan varma. Ja sieltä lähtee toinen tulppa kehiin. Ja Fokin kerkee muuten itse asiassa vielä ihan hyvin, jos nyt saa auton käyntiin. Niin kerkee tuohon hommaan mukaan. Sieltä vielä turppa kiristetään sinne. Noin, ja ei muuta kuin hattu päälle ja puita uuniin. No ja hanaan, Fokini on kehissä. Jäikö se siihen, tai mikä siellä? Joku siellä on nytten ongelma. Kyllä se sieltä lähtee. Kauhea savu sieltä tulee ja kyllä se Fokini sinne lähtee mukaan. Ja no niin. Jaha. Täällä on vieläkin jotain kuljettajia tulossa mukaan. Yksikin on täällä Fullertonilla vielä. Tiainen. Kerkeekö Tiainen kentälle? Sieltä vaan miestä mukaan ja tuomaristolta kysymyksiä, että pääseekö mukaan. Draama. Said his body's too old for working. His body's too young to look like his. Mama ran off and left him. She wanted more from life than he could give. Said somebody's got to take care of him. So I quit school and that's what I did. You got a fast car. We were cruising and entertain ourselves. You still ain't got a job. Not working the market as a checkout girl. At all things will get better. You'll find work and I'll get promoted. We'll move out of the shelter. Buy a big house and live in the suburbs. You got a fast car. See, fast enough, so you can fly away. You gotta make a decision. Leave tonight or let die this way. No niin, ja vettä tulee sitten oikein urakalla ja Leppänen on kärjessä ja siellä on sitten Lindholmi toinen tällä hetkellä ja Fokin on noussut siellä jo siellä kolme. Nousi juuri Salmisen ohi tässä näin ja tiukka kamppailu on kärjessä.
No niin, katsokaapas tuota. Jani Fokin lähti viimeisestä ruudusta ja on noussut jo toiseksi tällä hetkellä. Ja uskomaton veto Jani Fokinilta ja kyllä siinä rattimies on paikallaan. Ja katsokaa, Leppänen on enää edessä. Pystyykö hän hakemaan Ville Leppäsen päänahan tuota kärjestä? Se olisi uskomaton teko. Jani Fokin, sarjavoittaja jo. Tällä hetkellä siinä kakkosena lähti viimeiseltä paikalta, sieltä nousi ja sieltä tulee Fokin tällä hetkellä ja on sitten kakkospaikalla ja pystyykö, on muuten nopeampi tällä hetkellä kuin Leppänen. Ajat ovat nopeammat kuin Leppäsellä tällä hetkellä ja sieltä tulee Leppänen kärjessä tällä hetkellä sarja kakkosena. Ei, ja katsoo siinä taakse, että sanoo, hetkinen, missä se Fokin on. Näinkö voi Fokini sinne jo hiipiä taakse, ja kyllä sieltä Fokin tulee, pamauttelee koko ajan. Nopeimpia kierrosaikoja, on siinä puoli sekuntia nopeampi kuin Leppänen kärjessä, ja katsokaa, numero 7 GB Racingin Jani Fokin tekee katastrofaalisen virheen. Tekee virheen, mitä hölmöili mestari, ajoi kaveria kiinni ja oli jo siinä varmistamassa jopa voittoa tähän kilpailuun, mutta sählää kuin juniori vuosilla ja pappa katsoo siellä ja tosta varmaan puhutaan. Todella hölmöily, oli paljon nopeampi kuin edellä ajavat ja sitten vaan syöksyy ja sukeltaa ja Leppäsen konttiin ja tilanne oli siinä. No, malttamattomuutta oli Fokinilla siinä vähän. Leppänen johtaa, Lindholm toinen, Salminen kolmas, Fokin neljäs, Matintupas vaan. Mustonen seitsemäs, Nieminen kahdeksas. Olihan mielenkiintoinen tilanne. Siellä nousee jo Salmisen ohi sitten Fokini, mutta Leppänen näytti siinä, veti luukun kiinni ja otti tästä sitten tyylikkään ykköspaikan itselleen, mikäli pysyy tuolla radalla vielä sen yhden kierroksen verran. Sieltä tulee Ville Leppänen näin kärjessä, toisena Toni Lindholm. Ve Leppänen, Lindholm taistelevat tuosta kakkospaikasta äänettömän kovaa. Fokin sarjamestari on jo siinä kolmantena. Hän on varmistanut sarjamestaruuden jo itselleen ja hän on siinä kolmantena. Hetkinen, Leppäsellä onko pakoputki irti tällä hetkellä kärjessä. Leppäsellä kuuluu ihme ääni autosta ja kyllä siellä taitaa olla putki irti. Ja, mutta viimeistä kierrosta viedään ja näyttää siltä, että auto kestää kuin kestääkin maaliin asti, mutta sellainen pieni ääni sieltä kuuluu ja joku siellä vuotaa tällä hetkellä. No, Leppänen tulee joka tapauksessa siinä vuoristoradan mutkassa ja näyttää siinä, että kyllä tämä sadekeli sopii hänelle vallan mainiosti. Näin, sieltä katsoo taakseen ja ottaa voiton tästä itselleen. Lindholm toinen. Fokin kolmas, Salmines vaan. Matintupa noussut hienosti siihen mukaan. Ja no niin, Leppäsellä juuri loppui sopivaan aikaan, kun auton pakoputkikin siellä irti tällä hetkellä. Ja auto kuuluu katastrofaalinen ääni.
No niin, täältä selostamasta siellä vaan. Paljon ihmeteltiin, että mitä tapahtui Joni Fokinille. Siinä kaveri oli selkeästi nopein tuossa lähdössä. Ja nyt oli sellainen, oliko jo junnumainen höntyyly tuossa kärjessä, vaikka mastersluokakavereista puhutaan, niin yritti. En tiedä, yrittikö se ohitusta, vai tuliko vähän silmille, että Leppänen ajoi niin hitaasti sen mutkan, mutta oli lähdön nopein Fokini, mutta ei, kolmas ruutu laitettiin kaverille taskuun ja Leppänen piti hienosti. Katsotaas, siellä on tällä hetkellä täällä Parc Fermeen alueella kuhisee. Toni Lindholm oli hienosti siinä toisena ja Leppänen hoiti hommansa kotiin. No niin, siellä sitten miniluokan.